Se on totta. Se on vähän sellaista, tiedäthän kun näet jonkun ja mun mielestäni erityisesti naisena alalla, mun mielestäni kasvaminen ja muuttuminen ja ikääntymisen stigma ovat sellaisia. Se on todella pelottava asia naisena alalla ja mietin sitä todella paljon ja mietin ääntäni. Itse asiassa mulla oli joku, joka sanoi, hän kuulostaa siltä kuin olisi valvonut koko yön polttaen liikaa. Sanoin, ei mulla on. Joo, se on totuus. Jos tiedät, että oli joku muu, tiedät, että se on kuin säänkuluttama tai ikääntynyt tai käynyt sen läpi. Joo, tiedät, puhutaan siitä matkan varrella, mutta siellä viime vuonna huomasin isoja muutoksia äänessäni, jotain raskautta siihen ja koin joitain raskaita asioita. Ja niin minusta tuntuu, että se on heijastus. Se on tavallaan arpi. Leikkauksen tekeminen oli jonkinlainen lahja, koska ymmärsin instrumenttini. Kukaan ei selittänyt sitä minulle. Istuin pianon kanssa, mutta kukaan ei opettanut minulle